Morjesta kaikki Palomies Samin seuraajat. Tällä kertaa Palopaikalla podcastissa onkin vieraana ensihoitaja. Meillä on saapunut paikalle tänne Keski-Suomen pelastuslaitoksen ensihoitaja Juha Junnu Hyötyläinen. Tervetuloa. No kiitos, kiitos. Kiitoksia kovasti kutsusta. Ihan innolla tuli. Mukava nähdä pitkästä aikaa. No. Meillä tuossa vähän törmättykin. Niin. Myökin ollaan jonkun aikaa oltu yhtä aikaa töissä. Kyllä, me ollaan oltu. Mä tulin 2010 kanssa. Muistaakseni oli. Silloin oli vanha paloasema vielä palokunnan katsomaan. Ai vitsi! Ollaan porukassa keikkaakin ajettu samassa pakettilautossa. Kyllä, näin on. Mitä muuta kuuluu nyt niin kuin tähän hetkeen? No ei se hurjimpia tässä. Kesälomat on lusittu. Maanantaina palasin töihin ja nykyään sitten teen osittain ensihoidon kouluttajana tuossa Keski-Suomen pelastuslaitoksella hommia. Ja koulutuksia suunniteltu tässä nyt 3 päivää tuosta Seppälän paloasemalta suoraan tähän tuli. Joo. Sun limonaatipöytään. Ai vitsi, suoraan pääsit Liquid Kitchenin limppareille. Kyllä. Kyllä. Miten on korona vaikuttanut koulutuksiin? No on silleen vaikuttanut, että mäkin pari vuotta sitten aloitin tässä, niin Teamsin kauttahan ne on melkein kaikki nyt niin kuin vedetty viime vuosi. Että joo. Se oli semmoista vähän niin kuin uuden opettelua, että videoita kuvattiin ja tehtiin koulutuspakettia ja sitten tuonne sairaanhoitopiirin Moodle-pohjalle sitten, mitä ihmiset kävi katsoa siinä. Ja kyllä. Eikö olisi kivaa palata jo siihen semmoiseen lähiopetukseen? Kyllä se olisi silleen, että mä en tiedä miten sä tässä kun kameralle puhut ja muuta, niin kyllähän se on semmoinen oma opettelu tavallaan siihen. Oh. Ja sitten se tietty kommunikaatio ihmisten kanssa niin kun jää, että no mitä sä oot tästä asiasta mieltä ja muuta. Että kyllä ihmisetkin nyt Teamsin kautta on rohkaistunut siihen, niin kun sä heitet välillä koppia sinne, että niin. Mitä ne asioista mieltä, mutta kyllä se on silleen niin kun kasvotusten niin mukavampihan se on. Mutta no niin. Mut nyt sitten tämä syksy näyttää siltä toiseksi, että nämä tämmöiset simulaatiokoulutukset ainakin näillä näkymin nyt alkaa tässä syksyllä pyöriä. No niin, pidetään peukkuja, että korona pysyy aisoissa ja päästään vähän niin kuin normaaliin arkeen niin kuin työosalta. Ainakin itse toivon ihan samaa, että näitä koulutuksia pääsisi vetelemään. No joo, kyllähän se näin on. Että kyllä sitä aika moni on niin kuin ottanutkin. Että mutta sitten jos tämä on hyvä etsiä siitäkin, niin sitten taas tämmöinen niin kuin periaatteessa niin kuin luennot ja teoriapuolen opetus, niin sehän onnistuu myös Teamsin välityksellä. Meilläkin käy sitten ensihoitaja ja pelastaja ympäri Keski-Suomea, niin kuin tiedät tai myö kuljetaan, niin sehän onnistuu sitten myös Teamsinkin välityksellä. Tietysti. Niin, kyllä. No tämän päivän tämä podcastin aihe on ensihoitajana pelastuslaitoksella, niin kerro vähän sun koulutustaustasta, mitä opintoja sä oot käynyt. Siis sä oot pesun kestävä ensihoitaja, eli ei ole palomieskoulua käyty ja näin. Joo, ei ole käyty, että silloin aikoinaan oli vähän niin kuin mielessä, mutta sitten vähän astmaa puhkesi siinä ja muuta. Että mulla oli ravintola-alalla ennen kerkisin käydä Kuopiossa. Joo. Savoin ja sitten tein baarimestarin hommia vähän aikaa ja silloin mietin ennestään vähän palo-opistoon, mutta sitten hain terveydenhuolto-oppilaitokseen ja silloin rupesin tutustumaan vähän alaa ja lääkintävahtimestari sairaankuljettajalinja oli loppunut ja sitten tilalle tuli lähihoitaja. Mä ajattelin, että tuossa voisi olla se polku ja sitten mietin, että mikä se juttu niin kuin olisi. Ja silloin oli sitten ensihoidon suuntaavat, niin hain sitten siihen kouluun ja pääsin. Ja olikohan toinen ryhmä muistaakseni Kuopiosta, että nyt on historia havinnaa, kun joo, sieltä valmistui. Ja silloin meillä oli 2 vuotta lähihoitajan perusopinnot ja vuoden oli sitten nuo suuntaavat, eli ensihoidon. Ja mikä oli niin kuin Kuopiossa sillä kurssilla hyvä, että mehän päästiin tosi paljon treenaamaan itse tuolla pelastusopiston alueella. Ja sitten siinä oli niin pelastusopiston opettaja kävi pitämässä meille sitten luentoja ja muutama tämmöinen kuuluisa ensihoitolääkärikin, mikä on siellä entinen palomies, niin oli pitämässä. Kyllä, kyllä. Välillä ollaan puhelinyhteydessä nykyään hänen kanssaan. Niin ne tässä ukot vaan vähän vanhenee, mutta hommia tehdään ja eteenpäin mennään. Että kyllä. Mutta tosiaan se oli, että 98 lähihoitaja ensihoitoon Kuopiosta ja siitä sitten sairaanhoitaja AMK 2007 ja sen jälkeen on sitten hoitotason ensihoitajana ollut ja 2013 kävin sitten ensihoidon erikoistumisopinnot 30 opintopistettä päälle. Ja joo. Siitä sitten vähän eteenpäin aloitin sitten vielä ylemmän ammattikorkean opinnotkin. Ensihoidon kehittäminen ja johtaminen, mutta sitten mulla oli niin paljon rautaa tulessa, että jostain oli vähän karsittava, niin sen mä sitten skippasin. Ja katsotaan joku päivä sitten, että käykö sitä loppuun. No, mutta sä oot käynyt hyvin kouluja nyt ainakin aiheen tiimoilta. No, kyllä on silleen pitkän polun käynyt ja en kadu kyllä ollenkaan, että joo, suosittelen silleen lämpimästi, että moni ihan vähän ihmettelee multa vieläkin nykyään, että miten sä vitit öitä vielä valvoa ja tehdä kenttäduunia tavallaan. Niin. On tietyllä tavalla henkeä ja veren kyllä ensihoitaja. Että kyllä mä nautin kentällä työskennellä ihmisten parissa. Ja laitetaan hyvä kompo tai koulutuspuoli nyt sitten tähän, että joo, tässä joutuu kehittämään ja kouluttaa myös itseensä samalla. Että kyllä. Olen tää.
Sä sanot, että on henkeä veren ensihoitaja, niin mitä se tarkoittaa? Sanot semmoinen tietty palo tätä alaa kohtaa, että se ei ole mikään klisee meillä, että kun moni aina sanoo, että kaikki päivät on erilaisia, mutta kyllä ne meillä tuppaa olemaan. Että se on niin, sä et pysty ennustamaan sitä päivän kulkua välttämättä, miten se menee, ja sitten potilas ja asiakasryhmä sen vauvasta vaariin, ja tietysti ammattina on aika semmoinen hektinen, ja sanotaan, että monesti ollaan se ensimmäisiä henkilöitä sitten, niin kuin esimerkiksi pelastuksen henkilöiden kanssa, kuka siellä on sairastunut äkillisesti tai loukkaantunut vakavasti, niin kohdataan se potilas ja ne omaiset. Niin on se semmoinen tietty juttu, että sitten jos sä pääset sinne ja vaikuttaa niiden ihmisten kohtaloihin ja pystyt auttamaan niitä ja muuta, niin kyllä se semmoinen tietty juttu on. On se kyllä. Itse mietin silloin, siis aikanaan, nyt kun mä en viimeisiä vuosia ollutkaan ensihoidossa töissä ollenkaan, että palomieshän tekee puolet työajasta ensihoitoa. Joo. Tai on niin kuin perustaso ensihoitajana ambulanssissa mukana, eli 12 tuntia käytännössä ambulanssia ja 12 tuntia pelastuspuolta. Joo, on niin kuin se on nyt tällä hetkellä nyt työvuorokierto. Ja itse miellän sen, ja varmaan kaikki pelastusalalla olevat henkilöt, palomiehet pystyy myöntämään samaan juttuun, että ensihoito on se kaikista kuormittavin tavallaan työ, mitä tuolla pelastuslaitoksessa tehdään. Mm. Et niin kuin raskasta se on. Niin kuin, ei välttämättä niin fyysisesti raskasta, mutta siis raskasta niin kuin kaiken puolin muuten se työ. Onhan se joo, että kyllähän puhutaan tämmöistä käyttöasteista, että paljonko hälytyksiä, paljonko autot liikkuu, niin kyllähän Keski-Suomessa ja valtakunnallisesti tällä hetkellä niin. Niin, että pari autoa voisi olla enemmän. No voisi olla sillä, jos pääsit päättämään. Terveisiä vaan. Mutta kelle laitetaan terveisiä? Ei tuota nimiä mainitse. Ei mainita nimiä, mutta joo. Mutta kyllä siinä työn sarkaa niin riittäisi. Joo. Ja meillä on hyvin toiminut Keski-Suomessa tämä ensihoitaja, pelastaja, työpari. Joo. Tämä myöskin silloin aikoinaan oltiin siinä. Ja ylipäätään sitten tietysti itse ollut hieno nähdä tämä ensihoidon kehitys sieltä 90-luvun lopulta 2000-luvun alusta, että ja sitten jo välillä rupeaa harmaita hiuksia tulemaan, niin sitten kerrotaan niille nuoremmille, kun moni sanoo työajoista välillä, että on niin rankkaa ja muuta, mutta tietysti varalla olo, minkä säkin muistat. Niin. Varmaan niin ennen tehtiin varalla on aika pitkiäkin päiviä ja saatettiin useampi vuorokausi olla töissä, että onhan työajat niin kuin parantunut. Mutta ylipäätään, että ennenhän puhuttiin sairaankuljetuksesta, vihreät housut, valkoinen työtakki ja omat tanssi, nappaskengät jalkaa ja muuta, niin on se niin huikea kehitystä sairaankuljetuksesta niin ensihoitoa. Niin. Että miten niin kun vaaditaan ihmisiltä enemmän ja enemmän, että koulutus on kehittynyt hirveästi ja samoin niin kun hoitovälineet, käytännöt, lääkkeet ja muuta. Että tämähän on ollut tosi hieno kehitys niin kun meidän maassa 2000-luvulta eteenpäin. Että kyllä, ja tietysti varmaan asenteet on myös muuttunut aika paljon. On, se on kanssa totta. Että samoin niin kun koko ensihoito ja pelastuspuoli mun mielestä, niin kyllä me saadaan valtakunnassa olla tosi tyytyväistä. Meillä on näin hieno ja laadukas järjestelmä kyllä. Että mä muistan sen ajan, siis mä oon 2002 aloittanut palomiehen ansiokkaan uraani, ja silloin kun kesämies tuli taloon töihin, niin tällä meidän alueella, niin se jo käytännössä oli vaan ambulanssissa. Pelastuspuolelle ei päässyt niin kuin ollenkaan, että se oli niin kuin ambulanssissa vaan aamusta iltaan ja illasta aamuun ja aina hoitajana. Ja se oli niin kuin aina se pesti semmoinen. Sitten oli ne leikkaussalihousut jalassa, kesät, talvet, vaikka oli kaulaa asti lunta ja 50 astetta pakkasta, niin niillä ohuusilla leikkurihousulla ja just jollain omilla nappaskengillä siellä. Että on se, niin kuin sanottu, niin tänä päivänä jotain ihan muuta tuo. On joo. Sä sanoit, että sulla oli joku hyvä muisto niin meidän yhteisestä keikalta. Joo, uskallettu kertoa. Ollaan aika paljon, kun ajettiin silloin kyytiä just Palokunnan kadulta varsinkin, kun lähdettiin. Joo. Nyt täytyy katsoa, että onko mä suodattaa tätä, mutta anna. Ei se oikeasti, oli ihan hauska tarina. Me tultiin keikalta ja aika kiire alkuyö ollut siinä. Ja mä satuin sitten ehkä pikkusen torkahtaa siinä keikkojen välissä. Ja meille tuli sitten uusi hälytys ja mä olin sitten vähän just siinä silmät aukassu ja rupesin heräämään, että mihin päin lähdetään. Ja tuli sitten kalustohalliin ja vein maiharit jalkaan ja hyppäsin autoiselle. Sitten mä ihmettelin tälle, että missä se Sami oikein viipyy, niin sitten yhtäkkiä viereinen auto tekee tööt tööt. Äijä huut, että Junnu, tää on sun yksikkö tänään yönä. Mä menin viereiseen ambulanssiin ja mulla oli sitten yhden kollegan maiharitilassa. Sä katsoit vähän huulipyörin, että mitä tuo on. Tää on sinun kiulu tänään yönä. Joo, tuo on aika,
aika tota, niin, niin, tyypillistä. Hiltusen Allanille voisi kertoa kanssa lähettää joo, terveisiä. Että, jos on välillä vaikeata yöllä, niin niinpä. Jo, näin se voi olla. Puhuttiin siitä, että ensihoito on muuttunut kovasti, niin mitkä olisi, niin kun sanotaan siitä sun työhistoriasta, nyt sellaiset konkreettisimmat muutokset, mitä niin kun ensihoitotyössä on tehty? Sä sanoit, että sairaankuljetuksesta muututtu ensihoitoon tai ensihoitopalveluun. Joo, kyllä. Mitä ne jutut sit siinä niin kun sisällä on? Jos... No sanotaan ehkä silleen, niin kun, miten voisi maallikkokielessä sanoa, että ennen puhuttiin niin sairaankuljetuksesta ja ambulanssista, niin ihmisillä oli semmoinen tavallaan olettamus, että kun soitetaan ambulanssi, niin se ambulanssi ottaa kyytiin ja vie sairaalaan valikoidusti. Mutta nykyään sitten ensihoitopalvelu tulee paikalle, niin mehän tehdään tämmöistä niin hoidon tarpeen arviointia. Eli pystytään aika pitkälle tuota, tekemään se hoidon tarpeen arviointi potilaasta, että tarviiko se välitöntä vaikka sairaalahoitoa, vai voiko ne toita siellä kohteessa, tai onko mitään hengenhätää, että pystytään niin kuin tosi hyvin tutkimaan se potilas siellä kohteessa, sekä myös hoitaan tarvittaessa. Ja tietysti lääkäriä siinä konsultoijaan sitten, että se on niin kuin aika iso kehitys ollut. Joo. Ja samoin myös niin kuin lääkehoito on kyllä kehittynyt paljon ja välineet sitten, että sanot, se vaatimustaso on kasvanut koko ajan, mikä on hyvä, ja eteenpäin tässä niin kuin on menty, että aika paljon pystytään touhuumaan ja tekemään. Joo. Tekemään tuolla, että se joutuu vain ihmisille sitten perustelemaan tietysti tavalla, että siinä sitä monesti omaistenkin kanssa keskustelua tulee. Rupesi naurattaa, kun miettii sitä omaa uraa alkuaikaa, kun tavallaan se oli tosiaan sitä, että kaikki kuljetettiin sairaalaan, oli vaivaa tai ei, että jos se oli vain hätäkeskuksen osannut soittaa, niin se vietiin. Ja sitten niin kuin puhuttiin äksäämisestä, että potilas jätetään kotiin, niin sitä vähän niin kuin oltiin silleen, että ei saisi tehdä. Että kun niistä ei saanut rahaa niistä keikoista. No joo, se oli varmaan ennen aikaa se kulttuuri siihen, niin, mutta onneksi se on niinku kitkeytynyt pois. Mutta siinä on niinku nyt tavallaan just se, että se nähdään, että se on paljon kalliimpaa se potilaan hoitaminen tuolla sairaalassa, mahdollisesti erikoissairaanhoidossa, kuin sit se, että se tosiaan tutkitaan siinä kohteessa kunnolla ja jätetään vaikka siihen. Mutta siitä saa sitten ambulanssi tai pelastuslaitos sitten korvauksen siitä työstä. Niin, ja pystytään sitten vaikka hoitaankin tarvittaessa. Niin, kyllä. On semmoinen tietty, että sama lääkitys antaako sille päivystyksessä. Ja... Joo. Mutta sanotaan, että kyllä siihen järjestelmään pystyy kyllä tosi hyvin luottaa tänä päivänä, että kyllä sitten niin kuin sairaalahoitoa tarvitsevat sillä hetkellä ja muuta, niin kyllä varmasti kuljetetaan. Että... Niin. Että sitä ei niin kuin tarvitse miettiä, että vaan ihmisten tietoisuuteen tavallaan, että meidän pitää aika hyvin perustella sekä potilaalle että sitten omaisille totta siinä kohteessa. Joo. Kyllä sitä joskus muistaa, että sitä oli aika paljon jouduttiin selvittelemään sitä, että miksei nyt vaikka jotain ihmistä kuljeteta ja miksi nyt joku kuljetetaan. Että aina oli vähän semmoista jumppaa niissä. Että... Joo, kyllä se nykyäänkin vielä on, että hyvin se pitää pystyä perustelemaan muille, mutta myös itselleen kanssa. Että... Minkälaista työaikaa te nyt tällä hetkellä teette? Me tehdään 12 tuntista ensihoitajattelua Keski-Suomessa. Ja tuossa Ristomaa käärmeenpesässä, jos on töissä tai se Seppälässä, niin ambulanssi liikkuu aika paljon. Joo, kyllä ne liikkuu ja kyllä täytyy sanoa niin kuin maakunnallisestikin, niin kyllä sanotaan töitä kyllä riittää. Joo. Itse olen nyt sitten ollut tuolla pohjoisessa Keski-Suomessa viimeiset 2 vuotta ja välillä käyn tässä keskusta-alueella pyörättää. Että... Joo, ja niin just sitä, että onko se ihan tasapainossa sitten taas, että jos ollaan jossain pikkupitäjällä, olet ensihoitajana tai sitten olet jossain isossa kaupungissa kiireisellä paloasemalla, niin se työn määrä ihan voi olla aivan eri luokkaa. No joo, se on ehkä eri luokka, että sanotaan, että just se keskusta-alueella hänen keikkoja on paljon enemmän. Voi olla määrällisesti sitten taas kuin muualla, mutta sitten muualla on niin kuljetusmatka tähän keskussairaalaan enemmän. Että joo. Sitten ehkä itse olen tykännyt siitä, että mitä tässä keskustassa oli ja muuta, että monesti taktiikka load and go vai stay and play, niin kuin sanotaan, niin tietysti jos sairaala on niin lähellä, välillä täytyy miettiä se, että otetaan kyytiä ja mennään sairaalaan nopeasti, mutta sitten jos on kuljetusmatkaa pitemmän, niin kyllä sitä joutuu sitten ehkä hoitaa tuossa matka-aikana vähän enemmän. Että. Kyllä. Mutta se on tietysti tänä päivänäkin hyvä, että, ja mitä ollaan koulutuksessakin käyty, että se ei ole este sen potilaan hoidolle, että oot sä keskustassa vai 50 kilometrin päästä, jos potilas on kipeä, niin kyllä se kivunhoito sille järjestetään sitten keskusta-alueella tai tuolla syrjimmässä. Että. Kyllä. No mitä ensihoitajan työ on kiireestä, ambulanssi liikkuu koko ajan, mitä tapahtuu silloin, kun te olette vaikka asemalla? No silloin täytyy yleensä keikan jälkeen mennä sitten kalustohuoltoon, että välillä on sitten, jos on oikein hoidettavia keikkoja, elvytystä ja muuta, niin sittenhän meidän pitää huoltaa koko kalusto ja täydentää sitten lääkkeet ja hoitovälineet, mitä ollaan tehty. Ja sitten välillähän sitä miehiä ja naisiakin on hyvä työntekijöitä vähän huoltaa sitten itsessään siinä. Ja
vähän makkaraperunoita. Ja... No joo, niin kuin itsekin huomaa tässä. Niin... Pikkusen tullut. Että... Ja se on mikä ainakin itselle nyt tullut sitten, että, tuota, että mä olen 4 vuotta sitten selkä meni tuolla kentällä työtehtävissä. Joo. Ja sen jälkeen oireilija, sitten oli vähän aikaa kenttätöistä pois. Ja sitten pikkusen mulle sanottiinkin jo siinä, että tuota, kevyempiä hommia vähitellen tuolla selkärangalla. Mutta en antanut periksi. Rupesin sitten vasta reenaan. Niin 15-20 vuoden jälkeen siitä on puhuttu meillekin, että pitää se, sen on tiedostanut itse. Mutta nyt sitten kun se oman kantapään kautta oppi, niin tuota, kyllä mä semmoisen tavallaan elämän muutoksen tein siinä. Että ihan säännöllistä liikuntaa puotin painoa 20 kiloa ja seuraavan kerran sitten kun menin käymään ortopedin vastaanoton, niin se oli aika ihmeessä, että mitä sä oot tehnyt, niin mä sitten kaikki mitä on määrätty jo paljon enemmänkin. Että et silleen niin kuin on sanonut monille kollegoille ja sitten nuoremmille, ketkä on tullut, että oikeasti kannattaa niinku huolta pitää. Että meillä ei ole pakollisia kuntotestejä tällä hetkellä. Joo. Valtakunnassa niinku teillä pelastuspuolella on. Ja siitä itsekin noissa liitohommissa on ollut, niin sitä on puhetta ollut, että pitäisikö ensihoitajille olla. Niin tuota, ainakin vahva suositus sille, että jonkun näköinen olla ja työnantaja voi sitten mahdollistaa sitä ensihoitohenkilöstönkin. Niinku. Eikö nämä, ketkä tulee niinku uusina kesäsijaisina, niin niille ollut joku? Joo, nyt ketkä uusina tulee, niin niille on jotain kantotestejä ja... tuolin nostamista autoa ja sitten tuota, reppujen kantamista, niin kuin baarin kantamista sitten porrastolista. Se on tullut nyt uutena. Joo. Mut se on valtakunnallisesti vähän niin kuin semmoisella keskusteluasteella vielä, että mihin se menee. Joo. Mutta mun mielestä se olisi tosi hieno ainakin varsinkin nyt, kun kantapään kautta itselle se tilanne tuli siinä. Niin... Joo. Kyllä siellä on välillä niin kuin kovia tilanteita, just se, että saattaa olla, että ollaan kahdestaan jossain ihmisen kotona, siellä on vaikka tippunut mies sohvalta tai sängyltä lattialle pyörähtänyt ja se on siellä ihan tajukankaalla ja ruvetaan sitten nostelemaan ja siirtelemaan. Tavallaan niitä nostoasentoja, ne et voi aina vaikuttaa niihin, että se on just niin kuin oppikirjan mukaan, että vedät selkä suorana ja jaloilla. Että kyllä sitä välillä vettiin niin kuin ihan hulluja niin kuin kissan selällä. On, no sitä paljon, että jos olisi sinusta kuvannut, niin ihme, että mä asennossa sillä kyllä mentiin. Sitten jos joutuu niin hätäsiirtoja tekemään, niin tuota, kyllähän se välillä vähän niin unohtuu, että itselläkin on adrenaliinia, mutta pitäisi vaan niin malttaa siinä. Mutta sillähän nykyään onneksi meillä on kovakuntoiset pelastajat täälläkin. Joo. Mehän voidaan niitä kuhtua sitten paikalle. Näin joo, se on kyllä hyvä. Tähän on pakko kertoa semmoinen, meillä oli kerran semmoinen keikka, missä tota, oli iso mies niin kuin huonossa kunnossa, se oli aika humalassa ja se oli kaatunut sitten tämmöisen lasipöydän päälle, siellä lasinsiruja kämppätään ja pieniä haavoja selässä, ne ei vaatinut ne haavat mitään hoitoa. Ja se ei sitä halunnut lähteä kuitenkaan mihinkään se mies. Ja sitten siinä tota, mä sitten sanoin sille, me oltiin palomies parissa siinä Viinikaisen Arskan kanssa kohteessa. Ja tota, mä sitten sanoin sille miehelle, että mun puolesta voit jäädä kotiin, että ei ollut mitään niinku, semmoista niinku akuuttia, että se olisi tarvinnut sairaalahoitoa, että jos pääset niinku sänkyyn, että mä en jätä sua siihen lattialle makaa, että kyllä täytyy niinku päästä omiin jaloin sänkyyn. No ei se päässyt mihinkään. Ei eteenkä taakse. No sitten me tehtiin päätös, että kyllä se lähtee nyt tota niin, meidän matkaan ja haettiin sitten baarit siihen olohuoneen lattialle ja saatiin se kaveri siihen baareille, se jotenkin pyörähti siihen itse, mutta sitten se baarien nostaminen ylös. Strikerin paarit, mitkä ne Fernon, mitkä paarit ne ikinä olikaan. Ja Viinikainen oli pääpuolessakin ja mä olin jalkapuolessakin. Ja Arska sanoi mulle, että soitetaanko lisää apua? Joo. Mä että ei soiteta, ennen kuollaan, ennen kuin soitetaan apua. Ja nostettiin yhdessä se, mä painopa muuten paljon. Ja vietiin loppuviimein sairaalaan se tota niin, mies siitä sitten. Ja sitten se oli lähdössä siitä jatkotutkimuksiin ja CT, eli tähän kuviin, niin siinä tuli sitten raja vastaan, että se CT-pöytä ei kestänyt sen miehen painoa. 206. No niin, sillä lailla. Ja nostettiin se Arskaksi kahdestaan, siitä vieläkin pienet Arskalle. Silloin sovittiin, että jos painaa enemmän kuin 206, niin saa pyytää lisää apua. Sitten voi pyytää. Sitten voi pyytää. Ei 60 kiloa sille mummolle, niin ei soiteta. Ja työt jatkuu normaalisti, ei tullut. Ei tullut mitään. Vähän polovet rutiis, kun nostettiin, mutta niin, Ari nosti vähän enemmän, kun se oli sillä pääpuolessa. Mutta... Joo. Hirveen. Ei, tietysti ei tämä ole semmoinen juttu, että näin pitäisi tehdä. No ei joo, sitä just olette kyllä itsekin niin oppinut vähän vastaavassa tilanteessa ollut välillä sitten, että pyydetäänkö vai ei. Ja, tuota. Mut kyllä nykyään niin onneksi
onneksi sieltä saadaan sitten pelastukselta niin kovaa kuntoisia kavereita. Mä sanoin kerran, että mä kannan kansi jotain tietokoneita. Ei se mitään. Näin. Sitä varataan se palokunta tässä on, että sitten porukassa tehdään ne hommat pois. Joo, että yhdessä myös tämä tiimityönä. Niin, kyllä. Sieltä saa sitten äkkiä 4 ukkoa tulee höykissä paikan päälle ja jo on paljon helpompaa sitten. Mm. Vaikka rappuja tuo alas joku paareilla kantaa, niin. Niin. Ensihoidossa on paljon sitä kyytiä, niin kuin nyt on moneen kertaan todettu. Mm. Kuinka paljon sanotaan, että on sitä semmoista niin kuin ihmisten uusavuuttomuutta ja sellaista, että miettii siellä kohteessa, että miksi mä oon täällä? Kyllähän sitä tuota välillä tulee niin kuin sitten jos sä ajat paljon sitä kyytiä ja sitten jos se oirekuva on vaikka semmoinen, että sillä ihmisellä on pitkään ollut vaikka joku selkä kipeä tai vastaava, niin sitten sitä miettinyt, että miksei se soittanut sinne omalle lääkärille tai varannut aikaa ja muuta, mutta tietysti se ei ole meidän asia lähteä sitä niin kuin tuomitseen sille ihmiselle, että sitä täytyy hänen kautta vaan koittaa miettiä, että sillä nyt on tietyllä tavalla ollut hätää, että hän on nyt soittanut ja niin. Sitten koitetaan löytää mahdollinen niin kuin paras hoitoratkaisu sillä hetkellä, mikä se on. Esimerkiksi sinne päivystykseen lähtemistä, niin jos on se selkäkipu, eikä kunnon kipulääkkeitä, niin voidaan antaa ne tai sitten antaa jatkohoito-ohjeita, minne kannattaa sitten hakeutua. Mutta kyllä. Kyllähän niitä niin kuin aika paljon on. Yksi, mikä niin kuin on muuttunut tässä sanotaan siitä 90-luvun lopusta 2000 alkoi, niin kyllähän tuo huumeet ja sekakäyttö ja päihteet, niin ne on ottanut silleen valtaa, että sanotaan, että ennen niin kuin alkoholiongelmista näkyy enemmän, kyllä niitäkin on vielä, mutta tämmöinen niin sekakäyttö ja huumeet, niin mulla on ainakin semmoinen tuntuma, että ne on valitettavasti kasvanut kyllä paljon ja joo. Sitä kautta sitten meillekin vähän niin kuin työturvallisuusriskejä on tullut, että siellä osa ihmisistä on arvaamattomia sekä ensihoitoa pelastusta kohtaan, että tuota, mun mielestä silleen niin kuin maailma on vähän muuttunut, jos vertaa tuohon ennen aikaa, että meidän pitää tietyllä tavalla varautua tämmöisiin niin kuin ja panostaa työturvallisuusasioihin paljon enemmän. Niin, ennen vanhaa jotenkin tuntui, että sitä niinku tavallaan kunnioitettiin ja arvostettiin sitä niinku virkamiestä. Nyt jos sanotaan, että ensihoitaja tai palomiestä tai poliisia, niin tietyllä lailla niinku jotenkin semmoinen koskemattomuus on ollut aina. Niin se oli joo. Että mutta ei se niinku tänä päivänä enää tai olla. Et kyllä se saa aika tarkkana olla niinku kurkki ja olkansa ylite niinku. Joo, keikoilla. Joo, se on juurikin näin ja sanotaan, että näistä asioista täytyy niin kuin puhua ja harjoitellaan yhdessä porukalla tuolla talossa ja mietitään näitä asioita. Että mitä jos tulee tämmöinen tilanne tai huomataan ja sitten tietynlaisia toimintaohjeita on ja harjoitellaan. Että mutta onhan se niin kuin aina ollut iät ja ajat niin, että se on niin kuin aika paljon vaikuttaa se, tai pääasiallisesti vaikuttaa, kuinka se ensihoitaja tai pelastaja siellä kohteessa käyttää. Joo, se on yksi. Se, että miten sä puhut sille, vaikka sille mahdolliselle potilaalle tai sinne siellä paikalla muille olijoille. Mm. Jos sä oot niinku kauhean ylimielinen ja semmoinen väheksyvä siinä tilanteessa, että sä et ole niinku silleen niinku hyvällä jalalla itse siellä, niin kyllähän niistä voi saada niinku tosi hankalia tilanteita. On, kyllähän niistä monista niinku provosoituu varmasti. Sehän meidän niinku täytyy kuitenkin muistaa, että me ollaan palveluammatissa ja kyllä. Meidän täytyy käyttäytyä siellä sen mukaan ja myös tavallaan miettiä tavallaan, että ei provosoida sitä tilannetta sitten siihen, että kyllä, tuo niin kuin mä luulen, että tuokin asia on semmoinen, mikä on muuttunut aika paljon tässä, sanotaan, että se ensihoitajien tullessa pelastuslaitokselle, kun aiemmin kun se lähdettiin palomiesparissa niin kuin keikkaa, niin se oli vähän, no en mä sano, että se nyt olisi ollut hurjempaa, mutta siis ensihoitajien niin kuin tulo tuohon niin on tuonut siihen semmoista, niin kuin osataan käyttäytyä siellä tilanteessa sen tilanteen vaatimalla tavalla. Mm, joo, on siinä tietysti yksilöitähän meissä on kaikissa ja muuta, mutta tuota, itse olen niin tyytyväinen ollut tähän, mitä kollegoiden kanssa puhuttu, että kyllähän meillä on aika hyvä ryhmädynamiikka niin ollut täällä näin. Itsekin muistan tavallaan, kun taloon tuli, että ensihoitajat lisääntyi, niin se on tosi kiva, että niin yhdessähän tätä työtä tehdään. Että yksi, mitä on toivonut tässä nyt itse koulutuspuolella ja sanonut, että sitä tulisi, että niin ensihoidolla ja pelastuksella olisi niin yhteisiä harjoituksia paljon enemmän. Ja aukastaisi vähän sitä toisen työnkuvaa, vaikka esimerkiksi liikenneonnettomuuspaikoilla, miten siellä duunataan yhdessä, niin työpelastatte, leikkaatte autot ja muuta, niin kyllä meille osalle sanoo näin ammattisanasto, että tehkää login siipi tai muuta, niin osaahan sille, että mikä. mutta tämmöisiä juttuja, mutta, niin kuin, mutta just nämä niin kuin uhka- ja väkivaltatilanteisiin varautumiset ja muutenkin toimintaympäristö, niin sitä olisi ihan kiva sitten porukallakin reenailla. Kyllä. Silloin kun 2000-luvun alkupuolella mä olin töissä, niin silloin ei vielä juurikaan ensihoitajia ollut. Silloin ajettiin niin kuin aina se palomies parissa, missä veettiin.
Sitten meille tuli päiväsaku ja silloin tota, niin tuli. Ja tota, siinä oli silloin 3 niin kuin sairaanhoitaja oli meillä alkuussa siinä päiväaikaa. Joo, joo, mä muistan itse, kun mä olin palokossa silloin, kun oli Jyväskylän maalaiskunta, niin joo. Oli suurin piirtein samoja aikaa. 2011 itse, mitä olikaan silloin. Aika niin kuin silleen hauskaa. No sitten, mikä oli sitten ihan hullua, mikä tapahtui, kun Siiri tuli töihin. Niin joo. Ensimmäinen niin kuin, tota, nainen ensihoitajana ja niin kuin pelastuslaitokselle. Niin sitä haluttiin ihan, että nyt on palokunnan viimeinen miehisyyden linnakin on tuhoutunut. Niin. Nainen tuli ja vessaoviin tuli lukolt ja mitään ihmettä. Kyllähän alkoi semmoinen niin kuin, aikamoinen muutos. On joo. Ja siitä ja nyt tähän päivään. Paljonko joo. Nyt on naisia ensin? Mä sanon, että puolet on, alkaa olla niin kuin tällä hetkellä. Ja sanotaan, että noista niin kuin ensihoitaja AMK, ketkä hakeutuu ja muuta. Toissa vuonna oltiin tämän kouluttajakaveri Pirkkalaisen Jarmon kanssa. Käytiin Turussa katsoa semmoista järjestelmää, mikä sitten... Arveltiin tänne Seppälä-asemalle ottaen käyttöön ja joo. Käytiin sitten ylekurssille ajattaan pari keikkaa siinä, niin siinä oli 3 miestä siinä ryhmässä ja loput oli naisia. Että, joo. Että tuota, mutta naiset oli sääntynyt tosi paljon ja sitten esimerkiksi niin kun pääsy kokeettiin vaatimustasoon ensihoitajan AMK-linjalle tänä päivänä, niin se on kyllä tosi kovaa. Että, joo. Että just tuossa aikaisemmin, mitä puhuttiinkin ennen tätä, niin viime syksynä niin 9.3 hakijaa on nyt niin kun yhtä opiskelupaikkaa kohti ensihoitajaksi. Joo. Sitten tuli kätilö, tuli 5.5 ja sairaanhoitajaksi valitettavan vähän tänä päivänä. Että... Joo. Mutta tuota, et sille, että ensihoitajistakin oli meidän alueella muutama vuosi sitten hirveä pulaa, niin nyt tietysti ihmistä on tarjontaa ja hyviä kesäsiäisiä nyt tälläkin hetkellä töissä, että osalla syksyllä loppuu työt, osalla sitten jatkuu, mutta aika paljon sitten ensihoitaja nyt työllistynyt tuonne sairaalan sisällekin. Että... Joo. Korona varmaan on siellä niin kuin osittain... kuluttanut sitä sairaalan väkeä niin kuin siihen pisteeseen, että nyt sitä niin kuin työvoimaa tarvitaan sitten niin kuin sairaalan päässä niin kuin vähän joka paikasta. Ja on. Osittain olet sitten ensihoidostakin niin kuin sillä lailla, että saa käydä tekemään keikkaa siellä. Ja... Joo, kyllä siellä nyt on käynyt kollegoita tuota tekemässä. Ja... Joo. Siinä... Hoitajapula oikeasti niin kuin alkaa kasvaa nyt, että se ei ole enää mikään klisee, että se on valtakunnallinen ongelma ja on myös täällä meidän alueella, niin kyllä se näkee. Että... Minkälaiset työllistymismahdollisuudet nyt, niin jos ajatellaan ensihoitajaa, ja nyt, jos nyt vaikka puhutaan näin keskisuurista kaupungista, vaikka Jyväskylä, että osaatko sanoa mitä, että miten hyvin työllistyy, jos opiskelee ensi kaksi? No Keski-Suomessa, niin, mikä mulla on nyt se käsitys, niin tarjonta on ollut tosi hyvin. Joo. Tänne, että mitä on paikkoja ollut, niin hakijoita on ollut tosi paljon. Joo. Kesäsijaisuuksia sitten välillä, mitä vakituisia paikkoja tulee, niin niihin on kanssa. Että joo. Tuossa, mitä just silloin muutama vuosi sitten sanoin, niin silloin oli hoitotason ensikosta oli tosi kova pula. Että muutama vuosi meni, niin niitä koulutettiin aika paljon. Sitten kaikille ei enää riittänyt yhtä paljon töitä, mitä silloin aikaisemmin. Että... Ehkä sä voisit kertoa vielä katsojille se, että kun on niin kuin ambulanssityötä tehdään, eli ensihoitoon, niin siellä on hoitotaso ja sitten on perustaso, niin kertoo vähän, niin kuin selittää, mikä ero niillä on. Joo, no sanotaan, että perustason ensihoitaja on esimerkiksi niin kuin vaikka lääkintävahtimestari, sairaankuljettaja, sitten pelastaja, tai sitten ennen oli lähihoitaja ensihoidon suuntaavat, mikä nyt on muuttunut perustason ensihoitaja, ihan tutkintonimike. Joo. Ja tota, sanotaan, että jos puhutaan vaikka esimerkkinä vaikka lääkeluvista, niin silloin sitten rajatumpi määrä antaa itsenäisesti lääkkeitä tai hoitaa. Eli sitten täytyy vaikka, jos on vaikka perustason ensihoitaja 2 yhdessä autossa, niin siellä ei ole välttämättä niin paljon sitä ehkä sitä lääkitystä, tai sitten ne voi itsenäisesti hoitaa sitä hommaa. Joo. Sitten puhutaan hoitotason ensihoitajasta, niin se on sitten ensihoitaja AMK-tutkinnon käynyt, tai sitten sairaanhoitaja AMKki, mikä on siihen päälle käynyt sitten ensihoidon erikoistumisopinnot, 30 opintopistettä. Ja ennen oli sitten tämmöiset testaukset, eli suoritettiin sitten niin kuin tämmöinen hoitotason tentti tai sitten perustason tentti, miten siinä vähän niin kuin menestyttiin siinä hoitotason tentissä esimerkiksi, niin tuli tämmöiset luvat tänne, oliko vuoden 2 tai 3. Joo. Oli ensin kirjalliset kysymykset, esseet ja sitten oli tämmöinen käytännön näyttö vielä, missä sitten lääkärit oli monesti katsomassa, niin, että miten sitä hommaa tehdään. Että ne testaukset on jäänyt nyt pois, että nyt sitten näette meidän koulutusten kautta. Niin, että enää ei testata ollenkaan. Ei, no, meidän joillain alueilla valtakunnassa testataan, mutta täällä on meillä nyt nämä koulutukset. Että. Joo. Mutta tähän ollaan mitä muillakin alueilla nyt suunniteltu, että siirrytään pikkuhiljaa siihen, mutta... Mutta se on aina se ero, että hoitotason ensihoitaja pystyy sitten itsenäisesti niin kun tiettyjä lääkkeitä antamaan paljon enemmän siinä. Mutta yhdessähän sitä tehdään sen kyllä. Perustason ensihoitajan kanssa, että oli se sitten se perustason ensihoidon koulutuksen käynyt
lähihoitaja tai pelastaja, niin porukassa me sitä tehdään, jos mekin mentäis keikalle, niin kyllä mä sulta kysyn, että... Vieläkö sä lähtisit mun kanssa keikalle? No totta kai, kyllä me sillä pärjättäis. Ei meillä olisi mitään problematiikkaa. Ei mitään, hauskaa ainakin olisi. Ois joo, silmällä siitä mun on täytynyt tuota jo homma tänne jo nyt päässyt, että ehkä mä sulla varmistaisin sitten, että en mäkään enää näe ilman rillejä mitään. Joo. Kyllä mä oon kanssa tullut siihen pisteeseen. Joo, kyllä se nyt on ollut tuossa vähän. Seuraavaksi mä otan sitten Mikko Alatalolla sit, että saa vielä silmäpussit peitettyä. Kato. Se on ihan kovaa. No tota, mitä mieltä sä oot niin kun nyt, sanotaan, että nyt vaikka siitä tuoreesta pelastajasta, mikä tulee pelastusopistolta, ja se on sulla niin kuin ambulanssissa tulee sun pariksi, niin mitä, miten niin kuin arvioisit sen pelastajan osaamista? Ja... Se on aika selkeä. Mä tykkään sitä pelastusopiston tyylistä kanssa, miten mennään. Se on aika semmoista suoraviivasta niin kuin toimintaa. Ja sitten tuota, monesti on meidänkin alueella, kun tulee uusia tänne mulle työpariksi, niin totta kai vähän alussa niin kuin jännittää ja muuta. Sua mutta... vai sitä? No ehkä sitä enemmän. Tai mä tiedän. Ei vaiskaan. Mutta jos tuli viime kesästä hyvä esimerkki, niin tuli Äänekoskella. Ja tuli sitten uusi pelastaja ja se sanoi mulle, että se tuli suoraan tihastakin, että mä en ole ikinä ollut ambulanssissa sitten töissä. Joo. Mä sanoin, että en minäkään ollut 20 vuotta sitten millään. Niin. Että otetaanpa ihan rauhallisesti tässä ja sanoin, että ruvetaanko katsoa kalustoa ensin läpi. Ja ensin tutustuttiin vähän toisiin ja sitten mä sanoin, että aina pitää kysyä, jos joltakin niin kuin tuntuu, että tyhmiä kysymyksiä ei ole. Joo. Ja sanoin, että yhdessä tämä hommaa tehdään. Mm. Niin tuota, sitten ruvettiin käymään niin kuin osa-alueita pikkuhiljaa läpi ja tuota, kyllä se niin kuin tosi hyvä tuki on tuolla kohteessa sitten, että suoraan viivasti tulee ne perusmittaukset. Joo. Siellä ja muut tämmöiset näin. Ja sitten ne kysyykin multa välillä, että saanko hän mennä ton potilaan kanssa tuonne konttiin välillä, niin mä sanoin, että se on enemmän kuin suotavaa, että siinähän se tulee. Joo. Tavallaan, että sä haastattelet ja tutkit sitä matkaa aikana ja muuta. Ja sitten kun pelastaja tulee, että jos tulee vähänkin epävarma olo, että ei pärjää sen potilaan käsillä takana kontissa, niin silloin ei tarvii olla. Että sitten voi sanoa ensihoitolle suoraan, että mun on vähän semmoinen olo, että voit saa vaikka mennä sinne boksiin tai, tai sitten alkuun, että haluatko sitten ajaa vaikka enemmän. Mutta mut siitä se lähtee niin kuin rakentuu, että kyllä me niin ensihoitajankin pitää se muistaa, että sieltä kun koulun penkiltä pelastajakin tulee ja muuta, niin otetaan tietyllä tavalla niin kuin huomaa siinä ja jutellaan ne asiat, että tehdään yhdessä tälleen ja ootko tottunut tekemään vaikka tähän tyyliin ja kyllä. Muuta, niin se on ihan kivaa. Ja sitten tuossa jossain työvuorossa on tehnyt itsekin, jos on aktiivisia pelastajia ollut, ne on tullut vähän hihasta nykimään välillä ja sanoi, että kun meilläkin laitteet vähän vaihtui, uusia hoitovälineitä tuli ja muuta, niin tuli hihasta ottaa, että lähdetäänkö treenaamaan ja vedätkö pari keikkaa mennä, että katsotaan yhdessä jutut. Niin sehän on ihan fantastista hommaa, kun elvytys, niin yhdessähän me sitä siellä tehdään. Niin, kyllä. Ja sehän on silleen, että pelastajathan siellä enemmän niin kuin käsillä toimii sitten tietyllä tavalla kuin niin. Vaikka myö. Että... Mutta just sekin että tuossa, että tavallaan vaikka et nyt on ihan niin kuin ensihoitokeisari siellä kohteessa niin kuin taidollisesti tai tiedollisesti, mutta semmoisella hyvällä asenteella se niin kuin tavallaan uuskin työntekijä pärjää sen kokeneen työntekijän kanssa. Joo. Että niin kuin just semmoisella niin kuin uskaltaa kysyä, uskaltaa esittää asioita ja pyytää neuvoa, niin sehän sitähän se lähtee. On, ja kyllä mun mielestä niin opistolla, mitä tulee pelasta, niin perustethan siellä käydään kyllä tosi hyvin niin läpi. Että kyllä siellä, että ei sun tarvitse alusta lähteä niitä asioita kertoa. Kyllä. Mikä on mun mielestä kivaa, ja se on semmoista niin kuin, tietyllä tavalla ehkä suoraviivasta toimintaa. Sitten me mennään vähän välillä semmoisen hipistelypuolelle. tietyllä tavalla, miten se hyvästi sanoisi, no hard feelings kaikille, mutta tuota... Tietyllä tavalla semmoinen suoraviivasta toimintaa se pelastaa ja sitten ensin saattaa vähän niin hifistellä välillä. Että... Mutta sitten kun ne kohtaa, niin se on aika hyvä. Mutta sitten niin kun pitää aina muistaa, että se on se tiimi, me tehdään sitä yhdessä ja just vaikka se elvytystilanne, mitä nyt on käynyt, niin välillä pidetään sitten väliraportit ja se kerrotaan ihan samalla tavalla, että oli siinä ensihoitaja tai pelastaja, että nyt ollaan tehty tälleen, nyt me ollaan tässä vaiheessa, jos ollaan saatu vaikka se sydän käyntiin ja muuta, niin sitten tehdäänpä seuraavana tälleen näin. Ja sitten jos mä oon vaikka siinä tilannejohtaja, niin mä saan kysyä, oli se pelastaja, mutta onko kellään mitään muuta mielessä? Mitä voisi tähän kohtaan tulla? Onko jotakin jäänyt huomioimatta, voisiko jotakin tehdä toisia ja muuta? Kyllä. Niin se on niinku... Ja näitä me harjoitellaan sitten yhdessä, että mun mielestä se on kyllä... Joo. Hyvä juttu, että... Kyllä. Ei me mitään yli-ihmisiä olla ensin. Kyllä tässä... Ihan tavaa tallia syy. Tässä tulee niin hirveästi kaikkia vanhoja muistoja niin kuin ambulanssityöstä, että ei kyllä voi kaikkea ihan...
edes päästään eetteriin. No, mutta... Ei viitti, mutta voisin sitä kirjan kirjoittaa. Kyllä niin oikeasti niin, jos sanoa, että ehkä värikkäämmät jutut kaikki niin omalla. Mulle tulee nyt 19-20 vuotta alalla pelastuslaitoksessa. Niin kyllä mä värikkäämmät jutut ja kaikki sellaiset hauskimmat muistot, niin kyllä varmaan tuota ensihoidon saralta kuitenkin on. On joo. Et siinä on paljon niinku, siinä on paljon niinku huumoria niinku työparin kesken. Mm. Joskus siinä on ollut vähän potilaskin mukana siinä huumorissa. On se ollut ja joo. Ja tilanteet tuota... ja semmoiset, mitä kaikkea niinku, jotenkin tuntuu, että jos siellä, jos ajattelet, että nyt mä oon nähnyt ja kokenut kaiken. Ja sitten voi ihan hyvin seuraavalla keikalla, niin voi tulla jotain, että en mä olisi ikinä uskonut, että tämmöiseen joutuu. Että niin kuin, tavallaan siis, että se saattaa yllättää niin kuin, se, että milloin, mihinkä sitä ambulanssia tarvitaan ja milloin sä oot niin kuin, auttamassa missäkin tilanteessa. Onhan siellä toki paljon niitä, mitkä toistaa itseensä ne perus rintakipuiset mummot hirveällä hellejaksolla, niin kyllähän se on aika selkeä, mutta kyllä siellä on niin kuin, paljon semmoisia sattumuksiakin on. On siellä ollut paljon. Kyllähän semmoisia odottamattomia tilanteita tulee kanssa. Niin. Milloin välillä on joku sitten... kattila päässä tai jotain muuta? Joo, joo. Just tämän tyyppistä silleen. Että et ihan niin uskomatonta, että, niin, että kyllähän siitä aika hyvä kirja voisi silleen niin kirjoittaa. Ja tietysti meilläkin se huumori on pakko olla, että me jaksetaan tehdä tuota. Ja tilanne tajuu silleen oltava. Että... Kyllä. Mut tuota, kyllä se huumori niin pitää meitä, että silleen niin työyhteisöhän meillä on semmoinen... Siellä on semmoinen tietty tunnelma tai fiilinki, minkä itsekin on kokenut, että välillä siinä on kepeää ja muuta ja välillä nähdään aika koviakin juttuja tuolla ja kyllä siinä kovemmiltakin miehiltä hymyistä välillä hyytyy. Ja yksi mikä nyt on mielestäni tullut tosi hienoa, että tämä niin kuin jälkipuinti, mikä on tullut, että jos on sitten kovempia keikkoja, vaikka nuorempia ihmisiä menehtyy tai on isompi onnettomuus ja ihmisillä jää pyörii se mieleen, niin mun mielestä tosi hyvin niin hoidetaan sen nykyään, että pidetään sitten tämmönen... Debriefingiä ja... Niin, defusingiä, niin se on tosi hyvä niin kuin silleen, että... Joo. Se ei ehkä aikaisemmin, mun mielestä sekin on niin kuin muuttunut, että ihmiset osaa pyytää sitä apua niin kuin enemmän, että... Niin. Ennen niin kuin mietittiin vähän, että no ei me tarvita tuommoista, että me ollaan niin kovia jätkiä ja muuta, mutta kyllä itsekin niin kuin 22 vuotta tulee alalla, niin pari semmoista kertaa yhden kerran muista oli pakko mennä esiin mielessä, että... Tämä asia vaivaa ja pyörii niin paljon niin kuin mielessä, että voinko järjestää tämmöinen, ketä meitä oli siellä paikalla, tämmöinen nuorempi ihminen. Ihminen menehtyi ja sitä pitkään yritettiin siinä auttaa ja kaikki niin kuin näytti, että menee tosi hyvin ja muuta, mutta sitten ei saatu toivottua tulosta ja hän sitten valitettavasti menehtyi siihen. Ja sitten musta itse työvuoron jälkeen sitä niin kuin käsitteli sitä asiaa, pistit päätetyyn, niin sä kelasit niin kuin minuutti kohdalta sitä läpi, että siinä kohtaa tein tämä ja tässä kohtaa hoi hengitysteitä ja annettiin lääkettä ja arvot näytti tämmöistä. Ja että mikä, että monta kertaa, niin se jäi niin se levy tavallaan päälle itselleen. Sitten siitä ei niin itse päässyt irti, niin mä menin sitä esimiehelle ja sanoin vaan, että nyt on semmoinen homma. Että... Ja sitten moni, ketkä oli siellä paikalla kanssa, niin sanoi, että olipa hyvä, kun otit niin puheeksi. Käytiin sitä hommaa sitten läpi. Niin, mitä keskustelua käydään sitten työvuorossa. Mm. Tai onko niin, se voidaan käydä välittömästi tai sitten jos tarve vaatii, niin sitten 3 päivän päästä. Mm. Eikö ole tämä ohje sulle? Joo, ja nykyään on se, että sitten jos on tiettyjä keissejä, niin tuotestähän se järjestetään niin kuin välittömästi. Automaattisesti. Niin, kyllä. Että siinä työvuoron aikana sitten, että ukkoja otetaan vaikka rivistä pois ja käydään tilannetta läpi ja sitten katsotaan, että elikö ne jatkaa vuoron loppuun. Joo, se oli silloin ura alkuvaiheessa, niin saattaa olla niin kuin hyvinkin se tilanne se, että eihän siellä niin kuin kukaan vanhempi palomies paljon niin kuin puhunut silleen, että jos joku keikka tuntui vähän pahalta tai nähtiin jotain, mistä niin kuin tänä päivänä taas puhutaan. Mm. Et silloin mä muistan, niin se oli vähän enempi sitä, että saattoi mestari sanoa, että eiköhän mennä ja juo tämä asia niin kuin unhokseen, niin kuin, että välivapailla tässä näin, että juo kunnolla, niin ei sitten enää kato sitä asiaa mieti. on se niin kuin oikeasti vähän muuttunut tähän päivään. Se on ero kuin yöllä ja päivällä siihen sitten. Mikä se toimintamalli, niin kyllä on. Että... Sanotaan se kuppiteoria, että kuppi täyttyy pikkuhiljaa aina näistä jutuista. Jos ei niitä käsitellä, niin joku päivä se kuppi tulee yli. Sen. Niin, se on juurikin näin. Että vaikka ollaan kuinka kovia karjuja tuolla oltu ja muuta, niin kyllähän meillä tunteet on. Että on. Että se on, niin kuin... että se on tosi hieno ollut niin kuin sanoit, nähdä, että siinä on... Tosi iso kehitys ja edistys on ollut kyllä tässä meidän hommassa. Että. Kyllä. Yksi kysymys multa, niin pystytkö lyhyesti mainitsemaan mulle ensihoitotyön niin kuin hyvät ja huonot puolet? Jos pitäisi sanoa 3 asiaa,
hyviä juttuja ja kolme asiaa semmoisia huonoja juttuja, niin löytyisikö helposti? No, kyllä täytyy sanoa, että niin kuin hyvin puoli, jos kolmesta lähdetään liikkeelle, niin tämmöinen niin kuin tämän työn vaihtelevuus ja ne erilaiset päivät. Ja sä et tavallaan ikinä tiedä suoraan, että mitä sulla on niin kuin odotettavissa siinä, mutta sitten sun pitää kuitenkin valmistautua ja tietyllä tavalla, että se saattaa se juttu tulla. Ja sitten kun se tulee, niin niitä harjoitellaan ja muuta, niin semmoista tietynlaista actionia, niin se on tosi hyvää. Ja kyllä tämä niin kuin ylipäänä teen ensihoitajan työtä niin kuin tässä maassa, että pystytään oikeasti niin kuin viemään sitä hoitoa aika pitkälle ja auttaa kansalaisia niin sanotusti, niin se on hyvä. Toinen, mikä tietysti on, niin työyhteisö, työkaverit on semmoinen, että jos niin kuin sanottu, pelastuslaitos täällä meillä ympäristönä, niin on se ainakin itse tykkään niin kuin työpaikkana, että se on semmoinen tiivis yhteisö ja siellä niin kuin sitä äsken tässä puhuttiin, että monenlaista nähdään ja monenlaista koetaan, niin se on semmoinen tietty homma. Ja kyllä mä sitten tykkään myös näistä, se on henkilökohtaisesti, jotka tykkää tehdä 24 tunnin työvuoroa, 12 ja muuta, mutta itse on aina tehnyt niin kuin epäsäännöllistä 2 vuorotyötä tai 3 vuorotyötä ja nyt tehdään niin kuin 2 tunnin vuoroja. Niin välillä on sitten tiiviimpää töitä, mutta sitten välillä on myös arkivapaita ja muuta. Että en tiedä, osaisinko itse lähteä ihan täysillä nyt tästä 8-16 maanantaista perjantaihin. Varmaan sitten jossain kohtaa voi olla, mutta niin kuin joku sitten kysyi, että vielä viitit öitä valvoa ja muuta. Mutta mun mielestä siinä on semmoinen tietty vapaus tässä hommassa. Että sitten sä et ole kuitenkaan sidottu siihen yhteen paikkaan 8-16. Mutta tuolla ollaan pyörillä ja mennään pitkin Keski-Suomeen, että löydätkö itse sitten Viitasaarelta vai Keurulta vai mistä liian ja missä tilanteessa. Niin se on semmoinen. Siinä on semmoinen tietty fiilis. Kyllä. Löytyykö niitä negatiivisia puolia mitään? No mitä niitä on? Palkka. No eikö teillä ole hyvää palkkaa? Ai meilläkin, joo. No sanotaan, että onhan se siitä markkaa, josta mäkin muistan muuten silloin, kun sairaankuljettajana aloitin, niin olisikohan peruspalkka ollut joku 7100 markkaa tai jotakin tämmöistä, jos se ihan väärin niin kuin muista siihen lisiä päälle. Että onhan siitä niin kuin tultu eteenpäin. Nyt, mutta samaan verran tulee nyt euroissa. Niin, ei ihan. Mutta sanotaan, että valtakunnallisia eroja on mun mielestä niin kuin hirveästi, että joo, mun mielestä pitää se linja niin kuin yhtenäistä, se keskitaso niin kuin löytää siinä, että työn vaativuuden kautta, niin kyllähän sitä tietysti vähän enemmän saataisiin meille kyllä maksaa. Ja niin, vaattelee sen, että kuinka niin kuin monessa ja tärkeässä hetkessä se ensihoitaja on niin kuin siellä työssään, kun se on auttamassa. Niin siinähän ollaan ihan niin kuin elämä ja kuoleman kanssa tekemissä. Niin tavallaan se arvottaminen siitä, että voisiko siitä saada ehkä vähän lisää liksaa. Niin, kyllä se mun mielestä olisi. Toivottavasti tulevaisuudessa niin tulee sitten. Että toivotaan. Ja toivotaan se, että niin kuin nyt saataisiin niitä ambulansseja lisää. No näin pääsee. Koska eihän se kuitenkaan loppuviimeen, niin se palkkakaan ei ole kuitenkaan se juttu. Että kyllähän se täytyy se niinku kokonaisuus toimia, että se työn sisältö on hyvää ja se ei ole liian kuormittavaa ja niinku näin kaikki. Että tietysti palkka on yksi elementti siellä, mutta pelkällä palkallakaan niin ei kukaan ei ole. Ei sillä pelkällä palkalla, että kyllähän tässä niinku tietty kutsumus täytyy joka tapauksessa niinku olla. Että tätä niinku jaksaa ja haluaa tehdä ja tavallaan se tietynlainen liekki ja intohimo siinä hommassa niinku säilyä. Ja yksi mikä on se itse se kehittäminen, että en mäkään silloin kun 20 vuotta sitten aloitin, niin kirjan kannet kiinni ja menoksi, vaan kyllä sun täytyy niinku herätellä, kun uudet ensihoitajan amkit tulee ja ne on ollut 4 vuotta nokkakirjassa, niin pakkohan siinä on niinku itsekin pysyä sinä ajan hermolla, asiat muuttuu ja kyllä valmistautua niihin. No missä Junnu sanotaan 15 vuoden päästä? Saatko nähdä yhtään? Joo, mä just katsoin, että Kevaan sivuilta, että 22 vuotta tulee nyt täyteen, niin mä katsoin, että mulla olisi 24 sitten vielä eläkeikä, että ei ole vielä puolessa välissä, että muutama keikka. Aika raju hei olla vaikka 6-7-2 niin ensihoidossa. Mulla on 6-8.4 tavoite. Sitten on itse vanhempi kuin potilaat monessakin. No suurin piirtein joo, mutta tässä jos nimeltä terveys jalla tuu moraali, niin nostan kyllä kaverille hattua ja eläkkeelle 2 vuotta sitten. Joo. Ja tekee keikkaa vielä ja päivystellään tuolla himoksella Ski Patrol -hommissa. Harrastaa itse laskettelua vastapainoksi, mutta sielläkin on työ yhdistettynä sitten, niin käyn päivystään skipatrollina. Kyllä se on, niinku, se on erittäin iso hatunnosto. Niinku on, että kun jaksaa uran loppuun asti. Että kyllä mä toivoisin tälle, että jos mulla kipinä ja intohimo säilyy, niin mä saisin kentällä tehdä vielä ihmisten parissa töitä. Mutta sanotaan nyt tässä sitten kouluttajan työ yhdistettynä tähän ensihoitotyöhön ja nyt sitten aika aktiivilunnossa, jossa meidän
Suomen henkilöliiton hommissa ja sitten joo. vähän tehyn valtuustot nyt tuohon ja muuta, että saa nähdä mihin se menee, sitten tuleeko se päivätyö vastaan, mutta jossain määrin varmaan ensihoidon parissa kuitenkin niin kuin joo, kyllä varmasti, työ tulee pyörimään. Kyllä mä uskon, että ensihoidon parissa tuun varmasti olemaan, olemaan eläkeikkiä asti. Joo. Toivon ainakin näin, ei sitä ikinä tiedä, mutta hyvä. Näillä mennään. Näillä mennään. Ei mitään, hei. Kiitos Junnu, että olit vieraana. Oli hieno saada sut paikan päälle. Tänne. Oli tosi hieno äijä tulla tänne moikkaamaan niin, ja vähän, näissä merkissä. Muistelee menneitä. Niin, vähän muistelee näitä. Voisi muistella sille, että laittaa kamerat kiinni. Niin. No eiköhän jatketa. Jatketaan tarinaa tässä kaikin puolella. Hyvä. Ei mitään, hei. Seuraavassa podcastissa puhutaankin sitten pelastajan urapolusta ja vieraaksi tulee Keski-Suomen pelastuslaitoksen uusi pelastusjohtaja Ville Mensala. Ja katsotaan, miten Ville urapolku ja mitä sen asian tiimoilta, niin saadaan juttua väännettyä. Mutta ei mitään. Kiitos Junnu. Kiitos. Kiitos oli katsojat. Kiitos kuuntelijat Spotifyssa. Niin, ja hei vaan. Ei mitään. Tilatkaahan Palomies Sami kanava ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Hölökyn kölök. Morjens. Moro.